jano olisi kova. Otetaan sisuviinaa. Missä tää mun salmiakki kossu? Missäköhän se muuten oikeesti on? Mä haluun salmiakki kossu. Ei löydy. Missä salmiakki kossu? Siellä! Hittolainen, se on mun herkkua. Tällainen iso pullo pitää saada. Nyt riittää. Ei, kyllä mä otan toisen pullon. Ei näin kyllä tärkeää. Nyt riittää. Sitten siitä. Sellaset. Nykyäänhän mukana oli joillakin pitää olla. Joo, itse asiassa ihan hyvä havainto. Miksi sä tarvit? Eihän koska mä oon mukana oli. Ihan oikeesti, onko 36,50. Oliko sulla... Aha, on Visa jo... Elektroniukka. Joo. Joo, tämän... Älä kuvaa, kiitos sitä. Nyt sä et laittaa. Osuko kohilleen? Kannattaa hukata, kannattaa muuten oikeesti hukata kortti, koska tota... Mä sain nyt niin hyvän tunnusluvun, että mä muistan sen ulkoa. Aha. Aikaisempaa mä en muistanut, mutta näille mä varmaan pärjään tämän päivän. Selvä. Kiitos. Kiitos.